No, tässä on hakukirjeen ja ainevalintojen ohjeet sinulle, joka olet hakemassa Lapinlahden lukion kuvataiden linjalle. Ensiksi täytetään henkilötiedot. Sinne laitat etunimen, sukunimen, osoitteen, syntymäajan, kotikunnan, sinun oman puhelinnumeron, sinun henkilökohtaisen sähköpostiosoitteen ja sitten vielä huoltajan tai kotiväen yhteystiedot. Ja laita myös äidinkielesi. Ja sitten laitat, että mistä koulusta olet meille hakemassa ja viimeisimmän todistuksen lukuaineiden keskiarvo. Ja sitten siellä kysytään muutaman oppiaineen arvosanaa, eli ruotsi, englanti, matikka, eli laitan ne myös sinne. Sitten sä palautat näytetyöt tähän, eli valitset tiedosto ja sitten liität sen tähän lomakkeelle. Sitten täällä on motivaatiokirje kuvataiden lukio hakeville, eli kerrot tähän, että minkä vuoksi olet meille hakemassa ja mitenkä olet nuo sinun näytetyöt tehnyt ja millä idealla olet ne tehnyt. Nyt sitten seuraavaksi katsotaan noita ainevalintoja. Ja ensimmäisenä täällä on matematiikka. Matematiikassa lukiossa on 2 väylää. Ja jos olet tosi kiinnostunut matematiikasta, haluat opiskella sitä 3 tuntia viikossa koko lukion ajan, valitse pitkä matematiikka. Jos sinua kiinnostaa myös insinööritieteet tai matemaattisten aineiden, myös matiikan, fysiikan ja kemian opinnot jatkossakin, niin valitse silloin toi pitkä. Mutta jos nämä ei kiinnosta ja haluat semmoista perusmatematiikkaa, jota on hieman vähemmän, niin valitse silloin lyhyt matematiikka. Seuraavaksi on täällä semmoisia kertausopintojaksoja valittavana. Jos sinulla on siellä peruskoulussa seuraavissa aineissa, eli englannissa, ruotsissa tai matematiikassa ollut arvosana 7 tai alle, niin silloin valitse näitä kertauskursseja. Ja nämä kertauskurssit opetetaan ennen varsinaisten lukio-opintojen alkua siinä ensimmäisessä jaksossa. Eli jos englannissa arvosana on alle 7, niin laita ruksi tuohon englannin kohdalle. Seuraavaksi sitten kielivalinnat. Eli jos olet peruskoulussa jo opiskellut vierasta kieltä, 3. vierasta kieltä ja haluat jatkaa sitä myös lukiossa, niin laita ruksi silloin B2 kohdalla. Eli jos se vieraskieli on ollut sinulla vaikka ranska, niin laita siihen ruksi. Sitten, jos sinä haluat aloittaa uuden vieraan kielen lukiossa, niin sitten laita ruksi B3 kohdalle. Ja laitetaan se vaikka tuohon saksan kohdalle. Ja sitten täällä tulee, että kuinka paljon sä haluat sitä saksaa opiskella. Eli jos sä haluat vaan opiskella alkeet siitä, niin laita ruksi siihen 1 kohdalle. Ja sitten jos sä haluat opiskella sitä kaikki mahdolliset ensimmäisen vuoden opintojaksot, niin laita kaikkiin näihin 4 ruksit. Seuraavaksi katsotaan tuo katsomusaine ja tähän valitset sitten, että jos sä kuulut evankelis-luterilaiseen kirkkoon tai ortodoksikirkkoon, niin sitten valitset uskonnon ja jos et kuulu kirkkoon, niin sitten valitset elämänkatsomustiedon. No niin, seuraavaksi katsotaan sitten reaali- eli lukuaineiden valintoja. Ja siellä onkin paljon pohdittavaa. Lukiossahan on tiettyjä aineita, näitä reaaliaineita tosi vähän pakollisena, mutta sitten sinä voit valita niistä enemmän, jos sä oot niistä kiinnostunut. Ja jos sä vaikka peruskoulussa oot ollut kiinnostunut historiasta ja haluat myös historiaa lukea lukiossa enemmän, niin laita silloin historian kohdalle ruksi. Ja sen lisäksi sulla on kiinnostus vaikka uskontoon, niin sit sä laitat myös siihen uskonnon kohdalle sen ruksi. Sitten jos sä oot kiinnostunut lääketieteellisistä aineista, haluat lääkäriksi, eläinlääkäriksi tai hammaslääkäriksi, niin valitse silloin biologia, fysiikka ja kemia. Ja sitten taas, jos sä oot kiinnostunut vaikka apteekkialasta pelkästään, niin valitse silloin biologia ja kemia. Ja sitten
liikuntaa lukiossa on todella vähän, vain 1 opintojakso pakollisena. Ja jos haluat ottaa enemmän liikuntaa, niin laita liikunnan kohdalle ruksi. Ja samoin musiikkia on tosi vähän pakollisena, ja jos haluat sitä lisää, niin laita sen kohdalle ruksi. Uutena aineena tulee psykologia, ja siellä käsitellään ihmisen toimintaa ja ihmisen ajattelua, oppimista, tunteita ja motiiveja, persoonallisuutta. Ja jos tämmöiset asiat sua kiinnostaa, niin laita sitten psykologian kohdalle ruksi, jos haluat näitä vielä opiskella enemmän kuin sen pakollisen opintojakson. Seuraavaksi ja viimeiseksi vielä nämä kuvataideopinnot. Kuvataideopintoja sinulla olisi hyvä olla semmoinen 5 valintaa per vuosi. Ja tuosta ensimmäisenä on nyt nämä pakolliset. Ja näistä pakollisista laittaisin ruksit näihin 1. ja 2. kohdalle, että ne on hyvä käydä eka vuonna. Sitten sä voit miettiä, että haluatko ottaa piirustuksen tai kuvaviestiä vaikuttaa tai tuon muoto 1. ekalle vuodelle. Okei, mä otan ton visu 1. ekalle vuodelle. Ja nyt tässä on 3 ruksia ja sitten sä voit täältä valinnaisista vielä katsoa 2 ruksia, mitä sä ottaisit. Ja jos saa oikeasti kiinnostaa tosi paljon tuo öljyvärimaalaus, niin otan sen ja sitten vaikka vielä tuon kuvituskurssin tuolta. Siinä on nyt 5 valintaa. Tämän jälkeen vielä laitat ruksin tuohon, että olet vastannut kaikkiin kohtiin ja haluat lähettää vastauksen, eli paina sitten lähetä.